Snowa Marista joskus näin. Piru. Joo. Stuke vaihtaa patterit. Joo. Ootas mä nappaan tuolta vaan. Lähden sitä. Jepu, jepu, jepukka. Jepukka. Kyllä, jepukka. Stuke vaihtaa patterit. Jepukka. Miks sä, Mariska, opetit räppäämisen? No, se on ollut tauolla ja mä oon kirjoittanut viime aikoina taas tosi paljon räppiä. Eli se on ollut vaan uinumassa sen aikaa, kun on ollut fiilis, että mä en halua tehdä sitä. Mutta voisin 99% varmuudella sanoa, että sitten taas on sitä tulossa läpi. Ja mä huomaan, että mä oon politisoitunut aika paljon tuossa viimeisen vuoden aikana. Että aika muusta paahtoa sit tulee olemaan. Vihasta paahtoa. Okay. Asiat ei ole kunnossa. Okei. Okay. Joo. Tuohon politiikkaan ja sen niin kuin koukeroihin ja sen raivostuttavuuteen, niin siihen on hyvä lääke. Ja mä lopetin, siis mulla ei ole enää telkkaria, mä lopetin Hesarin tilaamisen, mä en enää lue mitään, mä en seuraa enää mediaa. Se niin kuin jotenkin rauhoittaa kauheasti, koska musta tuntuu, että meille syötetään ihan jatkuvasti, niin pelkoa lietsotaan. Ja semmoista levottomuutta, ja se on tosi, se hajottaa ihmistä tosi paljon, ja ne energiat menee siihen, että pitää niin kuin olla koko ajan skagaalla, että mitä tapahtuu huomenna, kuka hyökkää, tai miksi loppuu rahat, tai jotain tämmöistä, vaikka se että niin kuin ei niihin kuluta energiaa yhtään, niin maailma jatkuu ihan samalla tapaa. Mä oon ehkä laulanut joskus meidän bändin biisejä päin mäntyä, niin mitkä sulla on? Virheitä. Mä en nykyään enää halua ajatella, että silleen arvottaa, että onko virheitä tai kauhean hyviä onnistumisia, koska ne on asioita vaan, jotka on tapahtunut. Ja niitä pitää yrittää ymmärtää. Jotkut asiat on ehkä semmosia, mistä ne on kauhean ylpeä. Ja sitten toiset asiat taas niinku sitten niistä niin, mutta siitä, että mä päästin itteni niin väsyneeseen kuntoon, kun mä olin nyt esimerkiksi viime syksynä, kun jouduttiin lopettaa bändi ihan sen takia, että se oli ihan niinku burnout ja sitä oli aika pitkään niinku, et piti silleen, ja se on mennyt mun terveyden kustannuksella. Joo. Ja se on ehkä semmoinen asia, että terveydestä pitää huolta. Kyllä. Ennen kaikkea. Sen on oppinut kyllä itsekin, vaikka en itse ole pitänyt terveydestä huolta, mutta pitäis kyllä pitää. Niin. Tarkasta tämä. Mun nimi on Mariska, mulla on miekkana kynä, paperista harniska. Ratsuni on rakennettu musiikista, et voi pysäyttää enää kun on saanut vauhdista kiinni. Mun tiimi koostuu mikrofonista ja tietysti musta rimiritaretaresta. Mä puolustan pientä ja kulman takaa, voin keskariin näyttää mielipiteitäni jakaa. Isoille koville, vihollisille ja juosta karkuun, kotioville, mut jos kiinni jää. Mulla on hihassa ässä kun itku silmässä ja räkänenässä on selittämässä, et erehdy tässä on ehdottomasti nyt päässyt käymässä. Pakkohan mun täytyy olla rooli vetämässä, että selviäisin hengissä elämässä. Mä en halua asumissa laitoksessa. Mä en halua asumissa asuntolassa. Mä haluan asua kalliossa, pommisuojassa, räyhässä. Kalliossa on hyvä olla. Teleessä on tyhmää olla, kalliossa on aina hauskempaa ja enemmän paikkoja harrastaa. Mä tarviin vähän kunnioitusta, tasa-arvoa elämään.
Mä tarviin vähän kunnioitusta, ihmisarvoa elämään, oh yeah! Oh yeah!